Vähän ketä sit puolustaa huomenna, mutta ei, heillä ei ehkä ole sellaisia niin kuin tähtipelaajia ainakaan niin kuin takamies. Arttius täällä rennoks, kädet vähän, mutta se on power posing tästä näin, tälleen näin. Arttiosta rennoks tälleen, sit sä saat semmosen niinku... Mutta jännittää tosi huoru, paljon. Sit sä huomut semmoset niinku itsevarmuut kameraa, se vaikuttaa oikeesti. Vastoin lähet, kello. Niin just näin, ei mitään jännitettävää tässä vaiheessa turnaussa. Hyvä, näin. Sinä Sean Hub 255 vuotta sitten, mutta muuan Lauri Marttanen teki voittokorin ja yhteensä 33 pinnaa, kun alle 20-vuotiaiden maajoukkue löi Helsingissä EM-kisoissa Espanjan 6 vuotta sitten. Mitäs tämä antaa meille? No toivottavasti tämä antaa viitteitä ja hyvää tällaista aihioa nimenomaan tähän kyseiseen peliin, mutta kuitenkin tässä puhutaan joukkueurheilusta. Se on tässä se kupletin juoni. Et kyllähän tässä niin kuin nappiesitystä vaaditaan edelleen koko jengiltä ja toivottavasti Suomi pystyy sellaisen uusiin samalla lailla. Ihan samalla lailla pelaa, miten se pelasi Kroatiaa vastaan. Ja tietysti toivotaan, että Lauri Markkasenkin pistesaldo alkaisi tänään joko kolmosella tai jopa nelosella. No totta kai tämä on nimenomaan, ja tämä totta kai auttaa ilman muuta Suomeen. Mennään nautiskelemaan tästä tunnelmasta hetkeksi tuonne alakertaan. Isot valot tänään Susi-jengillä. Historian kirjat jälleen uusiksi. Siihen on Susi-jengillä jälleen upea mahdollisuus. Haaste on. Sen on tuon NBA:n suuntaan. Siis suoritukset on ollut aivan mahtavia totta kai kuin joukkueella. Ja ollut hirveätä katsoa kotisohvalla tätä, niin oli pakko pistää koko kalenteri uusiksi. Ja kaikki tapahtumat peruuttaa tältä viikolta, että pääsi paikan päällä. Ja totta kai tämä NBA:n suuntaan terveiset on tietenkin sellaiset, että ne vihdoinkin näkee sen, että se jätkä ei ole pelkkä heittäjä, että se osaa kuljettaa ja on myös saanut voimaa lisää ja nopeus ei ole kärsinyt missään vaiheessa, liikkuvuus on loistavaa. Niin mä uskon, että ne näkee sen kokonaisuuden, mutta nyt se onkin sitten coachille kova haaste, että miten sitä pystyy hyödyntämään niin kuin Utahissa tai missä ikinä sitten ollaankin, mutta näin uskotaan, että kausi ainakin alkaa Utahissa. Niin, kuinka paljon sä uskot, että siellä seurataan näitä EM-pelejä? Kyllähän ne seuraa. Me katsoo tuonne katsomoon, niin siellä näkyy NBA-coacheja ja GM:iä ja muuta. Kyllähän tämä niin kuin ympäri maailmaa seurataan näitä pelejä. Et ei siitä ei tarvitse olla huolissa. Onko sinua tässä nyt viime vuodet harmittanut se, että Lauria ei ehkä olla tajuttu käyttää niin kuin sun mielestä pitäisi? No totta kai, mutta onko se sitten toisaalta Lauri on itse kehittänyt pikkuhiljaa askel askelta eteenpäin. Et eihän Lauri ole sama pelaaja kuin 5 vuotta sitten, kun hän meni sarjaan. Eihän ollut noin fyysinen ja varmasti itsevarmuus ja tämmöinen kaikki on lisääntynyt, niin kyllähän se koko kokonaisuus kun paranee, niin nyt se nähdään, niin kuin, ei sanota lopputuloksena, mutta niin tämänhetkisenä kuntona. Mites Susi-jengin suorituksista noin kokonaisuutena, onko yllättänyt? No totta kai, kaikki se on yllättänyt tuo ja miten Lassio saa sen porukan niin kuin parasta irti tuosta porukasta. Kyllähän Suomi pelaa koko ajan äärirajoilla niin kuin parasta mahdollista peliä, mitä eihän ne muuten pääsisi näin pitkälle. Että oli ihan mahtavaa katsoa. Toivottavasti se liito jatkuu eteenpäin.